Andritsin puolesta turvallisuussuunnittelu lähtee tietysti projektin alkuvaiheesta. Kartoitetaan riskit ennen projektin alkua. Käydään Fibren kanssa läpi asiat, miten tehtailla toimitaan ja mitkä on Fibre-säännöt, onko muutoksia. Ja siitä edetään tietysti projektiin. Käydään HSE-planit, riskiarvioinnit läpi. Tarkastetaan, että ne on tehty. Ja vielä asiakkaan kanssa käydään muutamaan otteeseen läpi. Joo, ne havainnot, mitä siellä seisokin aikana nousee, niin ne aina sitten avoimesti viestitään puolin ja toisin tietenkin sitten. Ja niitä sitten käydään työryhmien kanssa läpi ja se kehittyminen tapahtuu itse siinä seisokin aikanakin jo. Kokonaisuudessaan turvallisuus meni hyvin. Tiettyjä parannuksia oli kuitenkin havaittavissa, mistä otetaan askelmerkit metsän kanssa ja tehdään tietyt toimenpiteet, että pystytään seuraavalla kerralla parantamaan turvallisuutta ja myös Andritsissa ollaan sitouduttu, että se parannetaan seuraavaa seisokkia ajatellen. Niin, eli kun seisokin hommat aloitetaan, niin meillähän on oma projektiorganisaatio, mikä tekee aikataulut ja suunnitelmat. Ja näitä seurataan hyvin tarkasti sitten yhteistyössä tämän projektipäällikön kanssa täällä, joka on Fibren puolella, ja vähintään 2 tai 3 kertaa ennen seisokkia pidetään projektipalaverit ja yleensä vielä noin 2 viikkoa ennen seisokkia varmistetaan, että aikataulut, resurssit, kaikki on valmiina ja sitten ollaan puhtaalla pöydällä lähdössä seisokitöihin. Miten näet, että miten meidän yhteistyö on historiassa toiminut ja erilaisissa projekteissa ja näissä huoltoseisokeissa? Joo, mehän ollaan tehty pitkään yhteistyötä huoltoseisakeissa, niin kuin sanoit, ja sitten myöskin seisakkien ulkopuolella myöskin. Että ollaan tehty kehitysyhteistyötä eri osa-alueilla, tehdään osaprosesseissa ja sitten tietysti nämä suurkorjaukset ja investoinnit, ja niissä olette ollut meille merkittävä partneri näissä meidän hankkeissa ja jatkossa myös odotetaan sitä, että pystytään tekemään yhteistyötä ja kehittämään toinen toisiaan. Ja ennen kaikkea turvallisuus edellähän me mennään näihin kaikkiin tilanteisiin ja näin päin pois. Et me tiedetään, että se on niin asiakkaalle kuin meille erinomaisen tärkeää tässä suhteessa. Miten näet ylipäätään turvallisuuskulttuurin, ei niinkään Fibren Joutsenon osalta, vaan toimittajien osalta tänä päivänä kehittyneen? No, kun katsotaan turvallisuuskehitystä, niin sehän on mennyt valtavia harppauksia eteenpäin, mutta se, että eihän me olla vielä valmiita siinä, että meidän pitää edelleen laittaa panoksia siihen, että kaikki lähtee terveenä kotiin ja 0 tapaturmaa on ainut tavoite.